Anna mennä. Yes, eli tässä meillä on tällaista hyvää porsaan sisäfilettä 30% tarjouksessa. Ja alustana me käytetään tässä leikkuulautana 3 erittäin edullista kertakäyttölautasta ihan säästösyistä, kaikki rakkaat veljet ja siskat siellä töllön ääressä tai siellä YouTuben ääressä tai tuubi niin kuin nämä nykynuoret kutsuu, niin laitetaan tästä vähän porsasta kärsimään grillille alkuun. Leikataan tommosiksi hyviksi pikkuviipaleiksi siinä, niin pikkuporsaat siellä vinkuu sitten rillillä. Noi oikein tuntuu mukavalta, kun nikamat nyrjähtelee tuolla noin oikein veitsen kärjessä ja tässä on pikkasen sotkusta touhua. Tässä menee kädet vähän ruvelle, mutta ei se mitään. Kaiken lisäksi ei kannata sitten niille pikkukavereille, jotka sinne grillijuhlille on tulossa, kertoa, että ei ole 2 päivää käsiä pessä ja ollut roudaamassa koko viikonloppuun. Se on aika semmonen kiva. Niin, tää on muuten porsasta. Ootteko te kuullut sitä sika-influenssasta? Kavereille pikku illerit Meksikosta. Se tekee aina tuoretta ja hyvää. Näin me ollaan saatu pikkupossu tässä pikkuhiljaa viipaleiksi. Voidaan ottaa vähän tätä majoneesia, kun nämä kädet on täällä muutenkin ja rupee kattoo. Tossa muuten puuttuu tuo pikku ritilä. Tarvitaan ritilä, siihen vähän pienempää ritilää. Meillä on tässä tietynlainen paniikki päällä. Ei siinä mitään, haetaan ritilä. Haetaan täältä takahuoneesta ritilä ja pannu. Näin. Tässä on oikein hyviä tällaisia ritilöitä. Tää on tällainen yksi ja pannu. Näin. Ja no niin, kaikki pikkukotikot siellä nyt rientään takaisin tuon ääreen. Tässä voi sitten kavereita nakittaa välillä vähän justiinsa puita laittamaan. Niin. Kaiken näköistä tommoista muuta kivaa. Näin tiputellaan tohon noin toi ritilä ja nostellaan paljon käsin. Se tekee oikein hyvää. Tulee käsiin semmonen pikku tatsi siinä yleensä sitten kun se palaa vähän. Tulee semmonen pikku pirteys ja kirpeys siihen ruuan laittaa. Noin sitten kunnolla klabia sinne. Roihua niinku helvetin tuli tuolla alhaalla. Ootteko te nuoret rakkaat kuulleet Jeesuksesta? Antakaas mä vähän kerran tässä. Samalla mä oon taas tänä viikonloppuna saanut tehdä parannusta ja saanut oikeesti alkaa nauttia siitä. Mä oon tosissani oikeesti luovuttanut kaikki nämä asiat Herralle ja tässä sitä nyt saa sitten vaan yltäkylläisyydessä rillailla, joten kaikki te pikku ei uskovat siellä, jotka nälkiintyneinä syötte sitä makaroni, tonnikala, laatikkoa, niin nyt kannattaa rupea muntsimaan. Mä en näistä maksanut mitään. Aivan älytön juttu ja tässä mä vaan rillailen, joten halleluja! Ja palataan tähän ruoan ääreen takaisin. Tää oli tämmönen pikku evankeliointi vaan tässä väliin. Eli meillä on tässä vähän ranskalaisia. Meillä on tää pikku sika tässä. Meillä löytyy 3-laista. Meillä on campingia, meillä on ukkupekan juustoa ja sitten meillä on juustosalami. Ja meillä on öljyä ja öljyä pitää käyttää lapsukaiset kunnolla. Sitä laitetaan salaattiin tommonen 0,5 litraa ja loput laitetaan sitten ranskalaisten kanssa tohon noin. Ja jos ei sitä on muuten mennä, niin voi tätä possua aina vähän öljytä, niin se tekee oikein hyvää sillekin. Näin, laitetaan tänne vähän tätä lihaa kärventymään. Se kiljuu siellä oikein, niin. Tää on vähän tällainen symbolinen niinku merkityskin, että haluatko sä oikeesti viettää elämästä tällaisella pikku Oliverin rillillä vai haluatko sä oikeesti muuttaa? Lopettaa tätä kuvaaminen jo. Mä alkaa ahdistaa, mä en jaksa enää esiin. Poikki! Autoa sivuun!
Välimallin Passatti. Joo.